No, tähän vuoteen lähdettiin aika lailla toiveikkaana, että talouskasvunäkymät oli hyvät ja odotettiin, että Trump tuo semmoista talouspositiivista politiikkaa, että tulee veroaleja ja näistä tulleista puhutaan, mutta ei oikeastaan tehdä hirveästi. Mutta kyllähän tässä niin kuin markkinoille melkoinen märkärätti on tullut naamaan ihan tässä viimeisen viikon aikana, kun yhtäkkiä tuotiinkin todella voimakkaat tullit, joita on vaikea perustella. Ja nyt sitten, kun markkina on sekaisin ja miettii, että mitä tämä tarkoittaa, miten kovaa se iskee talouteen. Ja se on nyt johtanut siihen, että osakkeet on tippunut aika lailla rytinällä tuossa viime päivinä. No se iso haastehan tällä hetkellä on just se, että kukaan ei tiedä, mitä on tapahtumassa. Koska nyt tuntuu, että me ollaan riippuvaisia siitä, että mitä Trump tekee, mitä hänen päässään liikkuu. Epävarmuus on todella korkealla. Ja nyt jos näistä tulleista ei tulla yhtään perääntymään, niin kyllä se varmasti näkyy markkinoilla paineena jatkossakin. Toisaalta, jos Trump tekee yhden somepostauksen, jossa sanoo, että lähdetäänkin liennyttämään, tullaankin vastaan, niin markkina voi kääntyä lähestulkoon yhtä nopeasti. Eli äärimmäinen epävarmuus, mutta täytyy muistaa, että epävarmuus on molempiin suuntiin, eli myöskin voidaan saada myönteisiä yllätyksiä tässä tilanteessa. No kyllä tässä kaivetaan ne vanhat ohjeet, että pidä pää kylmänä. Ei kannata nyt lähteä liikaa höntyilemään tähän näin. Miettiä, että mikä se oma sijoitustrategia oli, mikä se sijoitusjänne on, milloin sä tarvitset niitä rahoja. Pitkällä tähtäimellä sijoittaminen on ollut ennenkin kannattavaa, ollaan me näitä heilahduksia nähty ennenkin. Ja toisaalta osakkeethan on nyt jo selvästi halvempia, mitä ne oli silloin pari kuukautta sitten. Eli pidä kiinni sijoitussuunnitelmastasi. Jos sulla on ylimmästä rahoja, niin vähitellen voi sitä osakkeita sinne lisätäkin, mutta valmistaudu siihen, että epävarmuutta kyllä lähiaikoina riittää enemmän kuin me toivottaisiin.